Tilausajoihin ja ryhmämatkailuun erikoistuneella Matka Mäkelällä on yli 70 vuoden kokemus matkailusta. Tarjoamme kuljetuksia erikokoisilla luksuspusseilla ja ystävälliset ammattikuljettajamme tekevät matkasta mieluisan. Matka Mäkelällä matkakokemus on vailla vertaa. Kyytiimme voit hypätä yksin tai ryhmässä, alustavan matkavarauksen voit tehdä kätevästi netistä. Olemme osa kansainvälistä tilausajoverkostoa ja teemme ajoja kaikkialta Euroopasta. Hoidamme myös paikallisliikennettä. Pikavuoromme vie Tampereelle ja siitä edelleen Helsinkiin. Museobussimme on puolestaan mainio 13 matkustajan kyyti esimerkiksi hääkuljetuksiin ja ajelun kruunaa ajan hengen mukaan pukeutunut kuljettaja. Koe linja-autoilun aitoa tunnelmaa Matka Mäkelän kyydissä. Kysy lisää toimistostamme, yhteystiedot ja aukioloajat löydät verkosta osoitteesta www.matkamakela.fi.